Ja aloitetaan tämä paneelikeskustelu nyt niin, että kaikki esittelevät itsensä. Nimet tuossa tuli esille ja edustettu tahokin, mutta aloitetaan sillä, että esittelette vielä. Mä oon Helena Latarvas Kemijärveltä, eläkeläinen jo kohtuullisen pitkään ollut. Ja vähän kalskahti asiantuntijasana korvaan ja kauheasti piastella tänne. Nimittäin en ole tehnyt työuraani sote-alalla ollenkaan, siinä mielessä virallisesti muun muassa. Mutta edustan siis vanhusneuvosta ja ajattelin tässä esittäytymisessä kertoa vaan tästä organisaatiosta vanhusneuvosto, koska sekin on vähän kirjava koostumukseltaan eri puolilla Suomea. Kemijärvellä se on koottu niin, että meitä on siinä 5. 4 edustaa eri eläkejärjestöjä ja 5. on sitten eri sotaveteraaniyhdistyksistä. 5. plus sitten lisänä kutsuttuna on kokouksiin kaupunginhallituksen edustaja ja sosiaali-, sivistys- ja teknisten lautakuntien edustaja. Ja tämä on lakisääteinen tämä vanhusneuvosto. Tuossa mietin penkissä, että oliko se vuosi 2013 heinäkuussa, kun tuli lakisääteiseksi laki vanhuspalveluista, astui voimaan. Ja olen nyt tässä tämän nelivuotiskauden 4. vuotta mukana tässä Kemijärven vanhusneuvostossa, josta sitten toista vuotta toimin puheenjohtajana. Ja vanhusneuvostollahan ei ole meillä päätösvaltaa, ei täällä olla muuallakaan, vaan me olemme tämmöinen välittävä elin, eräällä tavalla kuunteleva ja välittävä elin. Näin olen ymmärtänyt. Sillä tavalla, että kuntalaiset ottavat yhteyttä ja me viemme sitten eteenpäin. Myös nämä lautakuntien edustajat vievät omille sektoreilleen ja sitten kaupunginhallituksen edustaja myös. Se vaan tuosta painoarvosta, että meillä ei ole esimerkiksi omaa budjettia Kemijärvellä ollenkaan. Tiedän kyllä, että eri puolilla maata näitä on, näitä budjetteja kirjavasti kyllä. Ja meillä tämä neuvosto kokoontuu 4-5 kertaa vuodessa. Eikä painoarvosta pieni kuriositeetti. Meidän kaupunginhallituksen edustaja minä olen nähnyt näissä kokouksissa, olisiko 2-3 kertaa koko ajan, että 4. vuosi on menossa. Kiitos. Kuuluuko sinne? Kuuluu, joo. Minä olen Johanna Tervala ja työskentelen Omaishoitajat ja läheiset -liitossa. Meitä on Suomessa 5 aluevastaavaa ja olen yksi heistä. Ja toiminta-alueeni on Pohjois-Suomi. Ja tähän toiminta-alueeseen kuuluu Lapin maakunta ihan kokonaisuudessaan ja sitten suurin osa Pohjois-Pohjanmaata, eli etelästä Oulu, Oulunkaari, Kainuusta, Puolanka ja Koillismaa ja kaikki todella siitä tähän, tänne pohjoiseen asti. Ja meidän tehtävänä on tukea erityisesti meidän paikallisyhdistyksiä ja tässä Lapin maakunnan alueella niitä on 3. Eli täällä Rovaniemellä toimii Napapiirin omaishoitajat ja sitten tuolla Kemi-Tornion alueella Länsi-Pohjan omaishoitajat ja pohjoisempana tuolla Inarin omaishoitajat, joka on pienempi yhdistys. Kuuluuko? Joo. Mä olen Markus Hemmilä ja olen Rovaniemen kaupungin soten toimialajohtaja. Se varmaan melkein riittääkin, että vastataan sosiaali- ja terveydenhuollon palveluista kautta linjan ja rahaa käytetään paljon ja työntekijöitäkin on kohtalaisen paljon. Eiköhän tämä riitä. Hyvää päivää kaikille. Minä olen Varpu Tukia, hyvinvointiosuuskunta Gerberasta. Meillä on toimisto Kemissä ja toimintoalueena on Länsi-Pohjan kunnat ja niiden lisäksi vielä Oulu ja I. Hyvinvointiosuuskunta Gerbeira on 6 geronomin ja 1 sairaanhoitajan perustama osuuskunta, joka on toiminut 2015 vuoden alusta. Ja tämänhetkisiä palveluja, mitä me tarjoamme, niin on
yksityisille henkilöille, ikäihmisille nimenomaan kotihoitoa ja kotipalveluja, omaishoidon sijaishoitoa ja kotikuntoutusta. Lisäksi meillä on sitten ryhmän ohjauksia. Esimerkiksi Kemissä on omaishoidettavien hoivaparkki, jota me on ohjannut nyt 2,5 vuotta. Ja sen lisäksi meillä on ihan uutena Kivalo-opiston tasapainoryhmä eläkeläisille. Järjestämme myöskin koulutuksia ja teemme yhteistyötä oppilaitosten kanssa hyvin läheisesti. No niin, kiitoksia esittelyistä. Elikkä me on tässä tämän päivän aikana kuultu näistä kärkihankkeista, eli nämä kärkihankkeet ovat asiakas- ja palveluohjaus, toimiva kotihoito, asumista ja palveluyhdistyminen ja omais- ja perhehoito. Ja on kuultu siitä, että jokaisessa puheenvuorossa on kuultu siitä, että muutosta ollaan tekemässä ikäihmisten palveluihin ja omaishoitoon. Kuuluuko se tuo minun äskeinen puhe? No just. Eli tosiaan koko päivä tässä on siitä muutoksesta ja muutoksen mahdollisuudesta keskusteltu, niin miten näette, miten Lapin maakunnassa pitäisi tehdä onnistunut muutos? Miten tässä muutoksessa onnistutaan? Meillä on mahdollisuus nyt tehdä ihan uutta. Meillä on iso hanke, on saatu toimiva kotihoitohanke, jonka kautta saadaan tukea tähän kehittämistyöhön. Aloitetaan vuorotellen näihin vastauksia. Minusta esimerkiksi tämä nyt, jos lähdetään siitä, että kaikki mukaan ja että tiedetään, mitä on suunniteltu, niin tämä on erittäin hyvä tämä avaustilaisuus. Tässä on ollut todella erinomaisen minusta hyvin ja myöskin selkeästi näissä esityksissä niin tätä hanketietoutta niin valtakunnan tasolta ja sitten tätä meidän oman hankkeen sisältöä. Mä pitäisin niin kuin kaiken kaikkiaan onnistumisen yhtenä kriittisenä tekijänä juurikin sitä, että me rakennetaan onnistunut viestintä tämän hankkeen toteuttamisen ympärille. Ja sitten toinen hyvin tärkeä on, että kaikki mukaan. Ja että jos ei välttämättä niin tekemään, mutta että osallistumaan jollakin tavalla niin tämän hankkeen toteuttamiseen. No sitten niin edelleen, että se on varmaan niin kuin näitä eri tasoja, joita täytyy ajatella, että mistä voidaan päätellä, että tämä on onnistunut. Että oikeastaan tästä täytyy varmaankin painottaa juurikin sitä asiakastasoa, että viime kädessä siellä se niin kuin sitten näkyy, että miten ollaan onnistuttu. Ja nyt sen kaltaisen niin kuin viestinnän aikaansaaminen, että siellä asiakkaat tietää, omaiset tietää, että mitä ollaan yhdessä tekemässä, niin se täytyy turvata. Ja sitten on tietysti tämä niin kuin ammattilaisten puoli, että ammattilaiset mukaan. No varmaan on niin, että toisaalta esimerkiksi tämä kaikki, mitä tänään on nyt silmien eteen taas lävähtänyt, niin sisältää erinomaisen paljon asiaa. Ja oikeastaan jäin tuossa penkissä istumaan vähän sitäkin, miettimään sitä, että nyt varmaan niin kuin meidän, jotka ollaan vastuullisia eri tahoilla, niin täytyy huolehtia myös siitä, ettei tämmöinen infoähky sitten iske. Eli täytyy yrittää selkeyttää ja yksinkertaistaa ja sillä tavalla ikään kuin vähentää sitä infotulvan määrää, jotta niin kuin ne tärkeät asiat nousee pintaan, nousee niin kuin siellä ajattelutasolla ja tietoisuuden tasolla, nousee siellä työn tekemisen tasolla ja varmaan myöskin sitten ihan täällä niin kuin raportointien ja tulosten analysoinnin tasolla.
tätä pitäisin tärkeänä. En ehkä jatka tätä puhelua niin kuin tämän pidempään, että voi vähän täydentää, mutta mennään eteenpäin. Niin tuossa, että kun tämä perustehtävä tulee muuttumaan ja muutoksia tulee, niin jokaisen on tietenkin sitten tiedettävä ja ymmärrettävä, että miksi näin tapahtuu. Ja jollei ymmärrä miksi, niin se muutos jää sitten suunnitelman tasolle. Ja tärkeää olisi tämmöisen hyvän ja turvallisen ilmapiirin luominen. Ja sitten ymmärtää se, että miksi niitä muutoksia toteutetaan ja miksi, että ovatko ne mielekkäitä ja miten niihin voi vaikuttaa. Muutosrintaahan syntyy väistämättä, mutta sitten on tärkeää kuitenkin huomioida, että se muutosvastarinta voi myöskin olla positiivista siinä mielessä sitten, että siitä tulee sitten jotain hyvää. Ja kriittisesti on asioihin otettu kantaa ja keskusteltu niistä ja sitten tehty yhdessä ja muutosideoihin otettu tosissaan ja huomiota. Ja tärkeää on sitten se aito mahdollisuus tulla vaikuttaa ja tulla kuulluksi. Kysynkin siihen liittyen, että miten ajattelet tämmöisen palveluosuuskunnan pienyrityksen edustajana, että mitkä ne on ne keinot, miten te olisitte matkassa muutoksen suunnittelussa ja toteuttamisessa, minkälaisia ryhmätapaamisia tai yhteisiä suunnitteluja vai mitä ne olisi ne toimintatavat? Niin, juuri semmoinen yhteiset suunnittelut ja tilaisuudet, joissa voidaan tätä muutosta pohtia ja ottaa vakavasti se muutosvastarinta ja se, että henkilöt, joihin nämä muutos tulee vaikuttamaan, he myöskin tunnetasolla sitten saavat purkaa niitä tuntojaan ja sen jälkeen siitä vasta voi kehittyä jotain uutta. Henkilökohtainen tapaaminen, tämmöiset tapaamiset ja näin. No niin, jatketaanko? Helena. Tämä on tämä ykköskohta. Niin. Niin justi. Sitä näkemystä, että miten vanhusneuvosto voisi olla matkassa. Niin. No sen verran voin sanoa, että vanhusneuvostoa ei ole kyllä suunnitteluissa tähän asti kuultu. Ja no ehkäpä tähän sopii, mutta mä haluaisin palata vähän myöhemmin yhteen teemaan. Mutta sanon vaan, että kun Kemijärvellä valmistunut vuosi sitten otettiin käyttöön tämmöinen palveluasumisen keskus kuin Koivula. Ja kun ensimmäisen kerran sinne sisään astuin, niin mä olin jo kauhean pettynyt, kun mä kuvittelin, että siitä tehdään kodinomaisempi. Mutta se olikin, tuli semmoinen tunne, että täällä on käytäviä ja pieniä yhteisiä tiloja. Että tämmöisessä fyysisessä tilassa ainakin olisi toivonut, että olisi kuultu laajempia ryhmiä. Ja konkreettisena esimerkkinä, että kun sitten ensi kerran sinne menin yhden pyörätuoli asukkaan kanssa vapaaehtoistoiminnan kautta, niin oli äärimmäisen vaikea saada pyörätuoli siihen yhteiseen kahvitilaan mahtumaan, sen solun kahvitilaan. Siitä oli tehty niin pieni. Eli olisin toivonut, että olisi ollut tämmöinen niin kuin, vähän niin kuin ympyrän muotoinen joku keskustila ja sitten huoneet siellä somasti sivuilla. Semmoisestakin Kemijärvellä löytyy hyvä esimerkki ja onkin tosi viihtyisä paikka Hillakoti siellä Särkikankaalla. Eli että liian tämmöinen laitosmainen oli tullut ja vanhusneuvosto ainakaan sitä vuosi, kun se on valmistunut ja mä oon ollut siellä neljäs vuosi, niin tänä aikana ei ole ainakaan tietääkseni meiltä keneltäkään kysytty mitään. No niin, me lähtisimme myös siitä, että kaikki tahot mukaan, jotka tähän muutoksen tekemiseen ja vakiintumiseen tai juurruttamisessa on mukana, että ainakin ne kaikki tahot, joita tämä muutos koskee. Ja järjestöedustajana kyllä haastaisin nyt, että ottakaa järjestökenttä mukaan. Me omaishoitajat ja läheiset liiton
liitto paikallisyhdistyksineen ja sit jäsenineen tähän muutoksen tekemiseen. Et meillä on näitä hyviä toimintatapoja myös järjestöpuolella. Eli RAYn rahoittamia hankkeita ja niiden tuloksia ja toimintamalleja on olemassa. Muun muassa omaishoitajan valmennukseen liittyvää, eli omaishoitotehtävää valmentavaa työtä ollaan tehty jo pitkään, ja sitä on näiden paikallisyhdistysten avulla sitten juurrutettu tänne Suomeen, eli tämä on yksi semmoinen tapa. Ja tosiaan näitä parhaita käytäntöjä vaan käyttöön ja soveltaa niitä niiden paikalliset olosuhteet huomioiden. Ja se, että miten se muutos saadaan aikaan, niin kyllä siinä on aika tärkeää se, että jokainen taho sitten hyötyy sitten jotenkin. Eli ne olisi tarpeeksi konkreettisia ja sitten jokainen toimija tietää, että mitä heiltä vaaditaan ja mitä he itse satsaa siihen ja mitä resursseja siihen on käyttää, niin silloin kyllä se niin kuin tämä väestön hyvinvoinnin parantaminen palveluja kehittämällä ja turvaamalla onnistuisi. Että, ja myös se, että pidetään sit ne lupaukset, mitä saadaan sitten aikaan tässä muutoksen kanssa, että luottamus siihen ja että luvatut puheet pidetään, että ne olisi niin juurrutettu, että ne sitten toimisi myös, jos ajatellaan tätä meidän koko Lapin niin kuin maakuntaa, kun tämä on yhteinen muutos. Jos saa vielä jotakin lisätä tähän osioon tai tähän ensimmäiseen kysymykseen, niin ottaa huomioon esimerkiksi se tilanne, mikä meillä on Rovaniemellä nyt kotihoidon puolella ja varmaan vähän laajemminkin vanhuspalveluissa, niin meillä on monenlaista meneillään ja pitäisin tärkeänä niin kuin sen puntarointia, että ei liikaa, että täytyy hyvin tarkoin harkita, että kuka osallistuu, mikä ryhmä osallistuu ja millä panoksella. Että semmoinen niin kuin liiallinen pöhinä, niin se ei ole toivottavaa. Että semmoinen niin kuin rauhallinen, läsnä oleva toimintatapa on enemmän kuin tärkeää, koska sairaslomatkin jyllää näköjään aikamoisen voimakkaana. Tämä viesti. No sitten vielä ihan näin niin kuin virkamiesnäkökulmaa, niin meillähän on nyt työn alla tosiaan tämä niin sanottu sosiaali- ja terveydenhuollon yhteinen maakunnallinen järjestämissuunnitelma, ja tämän kokonaisuuden tietenkin täytyy nyt sitten pelata yhteen. Mutta että jos ei painoteta sitä tässä sen enempää. Joo, ilman muutahan tämän muutoksen täytyy olla osa sitä sosiaali- ja terveydenhuollon kokonaisuudistusta. No sitten toisena, tai olisiko yleisöllä jotakin lisättävää tähän aiheeseen, ennen kuin mennään seuraavaan kommentoitavaa, mitä pitäisi tässä muutoksessa huomioida? Ei ilmeisesti ole, niin mennään seuraavaan aiheeseen. Ja ajattelin, että me seuraavaksi käytäisiin keskustelua tuosta läheisavun merkityksestä. Eli se tuli tuossa, ja omaishoidon tuesta, se tuli tuossa THL:n raportissakin esille, ja se hoitajan jaksaminen ja eri-ikäisten omaishoidettavien hoidon järjestäminen. Et miten eri-ikäisten omaishoidettavien omaishoitajia voidaan parhaiten teidän mielestä tukea? Mitä ne on ne toimintakäytännöt? Esimerkkejä on tuossa tämän päivän aikana ollut listoissa, että mitä toimintamalleja on, mutta mikä, että jos Johanna aloittaisi tästä, kun edustat omaishoitajia ja läheisiä, että mitä ne olisi ne hyvät käytännöt? No, omaishoitajan jaksamista voidaan tukea monella eri tavoilla, ja mä mainitsin tuon valmennuksen tässä yhtenä osana, ja tällä järjestökentällä on todella vahva tämä vapaaehtoistoiminta, ja meillä on hyvät mahdollisuudet antaa vertaistukea, järjestää tapaamisia ja muita mahdollisuuksia sitten tukea tätä omaishoitajatehtävää niin kuin kokoamalla omaishoitajia yhteen ja parhaan tuen he saavat toisiltaan. Sitten on näitä lomia, järjestetään heille vertaisryhmiä tosiaan, missä tätä vertaistukea saadaan ja niin edelleen. Eli semmoinen kiteytys, että tietoa, tukea, toiminta on varmaan semmoinen tärkeä
tärkeä muistaa. Mutta haasteenahan meillä on se, että jokaisella se omaishoitotilanne on omanlaisensa ja tarvitsee juuri siihen suunniteltua räätälöityä tukea jokainen. Eli se, että merkittäviä säästöjä voidaan tehdä sillä, että kuunnellaan omaishoitoperheitä ja tarjotaan se tuki, jota he toivoo, eikä lähdetä siitä, mitä on tarjolla. Eli semmoinen kuunteleminen, että mitenkä omaishoitaja mahdollisimman pitkään jaksaisi hoitaa, ja se, että mitä tukea hän tarvitsee siinä tehtävässään, olisi todella tärkeää, että semmoista vähän asennemuutostakin siihen kaivattaisiin, että otettaisiin niin kuin tämä omaishoito niin kuin tärkeäksi asiaksi. Sitten jos meillä on vähän semmoista kokemusta, että jos omaishoitaja kertoo, että hän, tai kun hän hakee apua, niin hänet helposti leipataan, että hän on vaikea asiakas. Eli semmoista vähän siihen asennemuutokseenkin liittyvää, että koitetaan kuitenkin ajatella niin, että he todella, tämä omaishoito säästää yhteiskunnan kustannuksia, ja se olisi tärkeää, että siihen panostettaisiin. Ja sitten tuossa nostan esille tämän työn ja omaishoidon yhteensovittamisen, mikä on myös todella tärkeää, että olisi tämmöisiä omaishoitoystävällisiä työnantajia, jotka huomioisi tämän erityisryhmän, että pystyy hoitamaan jotakuta läheistään ja käymään töissä, niin se nousee. Meillä on 28% työikäisistä huolehtii jostain läheisestä henkilöstä. Tällä hetkellä se on suuri määrä Suomessa. Ja tämmöinen nouseva asia ja näkyy täällä Pohjois-Suomessakin kyllä kysymyksinä ja muina. Että nostaisin tämmöisen haasteen kanssa, että tämmöinen asia otettaisiin tässä esille. Haluaako Helena kommentoida? Joo. Taisit mainita lyhyesti kuntoutuksenkin, eli pidän sitä myös tärkeänä, kun oikeastaan itsekin katselen NS-omaishoitajan näkökulmasta, joskin niin kuin appiukon ja hanopin selviytymistä ja sitä huolta, mikä meillä kaikilla läheisillä on, niin tosiaan sellainen kuulluksi tuleminen on valtavan tärkeää, että meidän tämä virkakoneisto ei välttämättä ole oikein niin kuin semmoinen empaattinen ja niin kuin semmoisella tavalla niin kuin herkkäkuuloinen kuin niin kuin läheisenä toivoisi. Et tietenkin varmaan systeemit paikkakunnittain vaihtelee, mutta että todella tärkeää, mitä äsken tuossa edustoveri kertoi. Mutta että sitten tähän liittyen, niin mitä tässä on tullut esille, niin tämä kuntoutus, että eri vaiheissa ja nimenomaan riittävän ajoissa, ja että kuunnellaan myöskin niin kuin sitä niiden läheisten mielipiteitä, että miten on kuntoutusjaksot toteutuneet ja kehitetään sitä toimintaa omaisten ja läheisten toivomusten pohjalta. Tietenkin perusasia on ihan se, että kaikki nämä omaishoidon vapaat toimii mahdollisimman hyvin ja joustavasti. Se, että täällä oli esillä jossakin mediassa, niin myöskin tämmöinen omaishoidon tukikeskus, niin mä ajattelen, että se saattaisi olla semmoinen hyvä, että nyt kun varsinkin siirrytään tähän maakunnalliseen järjestelmään, niin pitäisiköhän meidän ottaa sitäkin työn alle, että tämä on valtavan iso alue, tämä omaishoidon alue, että jotta se niin kuin prosessina niin kuin lähtee eteenpäin viemään niitä epäkohtia poistamaan, niin saattaisi olla harkinnan arvoinen. Otatko Varpu puheenvuorossa sitten kantaa myös siihen omaishoidon tukikeskuksia, jos Johannakin voisi sitten vielä? Joo. Tästä kun on tehnyt monta vuotta töitä omaishoitoperheiden kanssa, niin on tullut vaan mieleen semmoinen asia, että miten tavoitetaan semmoiset omaishoitoparit
jotka eivät halua muuttaa tätä parisuhdettaan hoitosuhteeksi, että he eivät halua tehdä kaupungin ja kunnan kanssa omaishoitosopimusta. Heitä on paljon, että miten heidät tavoitettaisiin. Ja nyt sitten ilolla kuuntelin tässä, että nyt on määrärahoja suunnattu nimenomaan myöskin heille, joilla ei ole virallista omaishoitosopimusta, niin heille voidaan näitä palveluja osoittaa. Ja tuosta kotikuntoutuksesta olen saanut semmoisen kokemuksen, että kun sinne kotiin menee vieras henkilö, vaikka tämä henkilö on tuttu, mutta että hän ei ole se oma puoliso, niin tämä omaishoidettava tekee kiltisti sitä kuntoutusta sen vieraan henkilön ohjauksessa. Oma puoliso ei näitä saa tekemään juuri mitään, mutta kun sinne menee sitten joku ammattilainen käymään, niin se kuntoutus onnistuu. Ja ajattelin tuossa myöskin se, että kun tämä sukupolvi, joka nyt toimii ikäihmisten omaishoitajana, kun he vanhenevat ja sitten kun tulee uusia sukupolvia, niin epäilemättä he eivät ole yhtä uhrautuvia sitten kuin nämä nykyiset. Että siellä saattaa niin kuin olla piilossa sitten melkoinen pommi. Ja tuossa sitten vielä niin pitäisi olla semmoinen suunnitelma, että jos äkillisesti tämä omaishoitaja vaikka joutuu tapaturmaan, niin äkkiä sitten täytyy saada sille omaishoidettavalle joku palvelu. Olen juuri viime viikolla itse semmoiseen tilanteeseen joutunut, että onneksi sitten pystyin auttamaan. Mutta kaikenlaisia tapauksia sattuu. Joo, ainakin täällä Rovaniemen kaupungissa ollaan tehty hyvää yhteistyötä järjestökentän ja sitten omaishoidon tuesta vastaavien henkilöiden ja heidän johtonsa kanssa. Että ollaan parhaillaan vähän kaaviomaisesti kuvaamassa sitä yhteistyötä, mitä tehdään niin kuin omais- ja perhehoidon kehittämiseksi tällä hetkellä täällä Rovaniemellä. Että sehän on hyvä alusta, eli ollaan todella niin kuin ihan hyvin jo siinä vaiheessa ja on niin kuin tosi hyvä, että täällä Rovaniemellä on keskitetty sitä omaishoidon tuesta niin kuin, tukea niin kuin tietyille henkilöille. Eli he jo tunnistaa ja tietää näitä perheitä ja osaa sitten tukea ja tietävät, ketä he ovat, että se on tosi hyvä asia ja omaishoitajat tietää, kehen ottaa yhteyttä. Ja mulla tuli sitten tuosta mieleen justiin tässä tunnistautumisesta, että meillä on materiaalia kehitetty järjestössä työkaluja, jonka avulla sosiaali- ja terveysalan ammattilaiset pystyisivät tunnistamaan omaishoitotilanteen perheessä, jossa he eivät itse tunnista sitä tai sitten muuten vaan lisäämään tietoutta. Tämä on tosi tärkeä asia, että me löydetään nämä kaikki omaishoitajat, jotka eivät ole vielä tuen piirissä. Eli tämä on meidän työn alla, on ollut ja on yhä edelleen, ja meillä on sitten välineitä siihen jatkossa. Ja tässä on myös tärkeää tämä hoito- ja palvelusuunnitelma, että kun puhutaan tästä palveluohjauksesta ja muusta, niin se, että sitten kun tämmöistä keskitettyä palveluohjausta mahdollisesti lähdetään tekemään, niin siinä on melkoinen tietopaketti muun muassa tähän omaishoitoon liittyen. Et monasti tuntuu siltä, että se, joka sen hallitsee, on kyllä melkoinen henkilö. Eli yhteistyötä siitä, että mitä kaikkea sen omaishoidon taakse liittyy, niin se on suuri paketti ja muuta. Ja että siihen hoito- ja palvelusuunnitelmaan kirjataan sitten ne tuki ja kaikki ne palvelut, mitkä sen omaishoidon tuen lisäksi on olemassa. Eli omaishoito ei ole vain se omaishoidon tuki, se on pieni murto-osa, jotka sitä saavat. Koska se on harkinnanvarainen tuki, vaan siinä on sitten nämä muut palvelut tärkeänä. Eli tämmöisiä asioita. No niin, olisiko yleisöllä tähän omaishoitoasiaan kommentoitava? Joo. Tuota...
Mä olen Ulla Kuustia tuolta Länsi-Pohjan muistiyhdistyksestä ja en nyt malttanut olla ottamatta tähän semmoista näkökulmaa, että me tehdään, Suomessa on paljon vapaaehtoistyöntekijöitä, joita ei osata siellä korkeammalla tasolla oikein hyödyntää, että ne jätetään aikanaan kaikkien näiden kolmannen sektorin varjoon, mutta siellä löytyy se ruohonjuuritaso, se ymmärrys niitä ihmisiä kohtaan, niin kuin omaishoitajia justiinsa, että vaikka heillä on nämä omaishoitajan vapaat, mutta he tarvitsevat joskus päivittäinkin sitä vapaata. Ihan sillä, että he pääsevät vaikka käymään kaupassa ilman sitä hoidettavaa, koska minä tiedän itse muistisairaan ihmisen omaisena, että mitä se on. On, että joskus tarvii keskellä päivääkin vaikka pari tuntia sitä aikaa, niin silloin on hyvä, kun vapaaehtoinen työntekijä, jolle voi soittaa, että voisiko sinä olla vähän aikaa kaverina. Minä pääsen vaikka parturiin, minä saan hengähdystauon. Siellä varsinkin muistisairaiden omaisilla, niin ne syö psyykelääkkeitä, että ne jaksaa päivästä toiseen. Ne tarvitsevat semmoisen luotettavan keskistön. Mä toivoisin, että tällä kärkihankkeessa nyt pikkusen niin kuin huomioita sitäkin, ihan sitä tavallista vapaaehtoistoimintaa. Henkilökohtaisesti tiedät, aika useakin ei mulle keskustelemassa niistä vaikeuksista. Ja sitten kun meillä on näitä opiskelijoita, niin ne ottaa sitten hoivinsa pariksi tunniksi sen muistisairaan ihmiset. Toinen saa tosiaan päivittäisen hengähdystauon. Ei aina riitä, että ollaan viikko siellä intervallihoidossa. Joo, tuo on hyvä huomio. Me on tietenkin tässä puhuttu järjestöjen ja yhdistysten mukaan ottamisesta, mutta sehän on järjestöissä ja yhdistyksissä vapaaehtoistoimijoita paljon, ja niin myöskin omaishoidon tukena voi sitten olla hyvä asia ottaa esille. Mutta tästä omaishoidon tuesta, jos tässä nyt vetäisi yhteen, niin tuo oli tuo Johannan iskulause tietoa, tukea ja toimintaa ja kuntoutusta sitten siihen lisäksi ja asiakkaan kuulemista, niin ne olisi ne eteenpäin vievät asiat. Jos tähän saa vielä lisätä sellaisen tärkeän asian kuin terveystarkastukset, eli suuri osa omaishoitajista on iäkkäitä, niin kuin me hyvin tiedetään, niin on aika olennaista niin kuin myöskin seurata heidän ihan terveyttään ja sitten psyykkistä jaksamista ja sosiaalista kuntoutusta. Että vähän sillä niin kuin laaja-alaisesti pitäisi katsoa, että missä mennään ja miten voidaan, ja siitä sitten päätellään, että mitä aputukea tarvitaan. Kyllä. No niin, me voitaisiin tästä omaishoidon tuesta jatkaa oikeastaan perhehoitoon, kun se perhehoito jäi tuossa äsken vähän vähemmälle käsittelylle. Eli perhehoitohan on muodoltaan sitä, että sitä voidaan järjestää perhehoitaja yksityiskodissa hoidettavan kotona tai ammatillisena perhehoitona. Ja tuossa oli esillä, että perhehoito on hyvä toimintamuoto lyhytaikaisessa hoidossa. Et miten tätä perhehoitoa, minkälaisena, itsellä on se käsitys, että maakunnassa on aika vähän perhehoitoa tarjolla, valmennuksia on ollut, ja tuossa väliajalla kuulin Rovaniemen edustajalta, että teillä on perhehoidon koulutustakin järjestetty ja kouluttajiakin olemassa. Niin miten te näette sen perhehoidon tulevaisuuden tässä maakunnassa? Kiitos. Jos mä nyt käytän sen puheenvuoron, mitä mä olin suunnitellut tähän tilaisuuteen käyttäväni, kun on nyt näitä suunnitelmia ja kehityksen kulkuja sitä kohti, että mahdollisimman moni meistä asuisi mahdollisimman pitkään kotonaan, omassa kotonaan. Se on toki se hieno tavoite, ja tähän me varmaan kaikki haluamme, mutta se ei ole ihan yksinkertainen. Siinäkin on toinen kääntöpuolensa. Mulla tulee mieleen eräs 91-vuotias Katri mummo, joka asuu omassa kodissaan, ja hänen luonaan käy 3 kertaa, taitaa olla nyt kunnallinen hoitaja päivässä ja maksimissaan 10 minuuttia kerralla. Ja tämä Katri-mummo huokailee, että ei niillä ole koskaan aikaa pysähtyä. He seuraavat kännykästään, minne seuraavaksi pitää jo mennä. Eivät he koskaan ehdi hänen kanssaan juomaan kahvia esimerkiksi. Eli tämä yksinäisyys, ja hän kertoi, että kuinka hän olisi halukas siirtymään vanhain kotiin, mutta hänelle sanotaan, että hän on sinne liian hyväkuntoinen.
Niin tämä teema, mikä minulla nyt tässä kehityskulussa tulee mieleen, kun pyritään tässä kotona asumisessa kehittymään mahdollisimman pitkälle ja palveluja viemään niin pitkälle, että se vanhus, aivan niin kuin se Vanhustyön keskusliiton, se yksi dia näytti, kuinka se siinä se mies makasi ja paina nappia se, kun haluat, jos sulla on, mikä se nyt oli, makuhaavoja ja paina kakkosta, jos on jotakin, että tähänkö me lopulta tullaan, joka on minusta se kauskenaario, sanon suoraan, eli tekniikan ympäröiminä yksin. Ja tästä tämä sana yhteisöllisyys on se jonkun kerran tullut tänä aikana esille, mutta kyllä se kaikessa kehityksessä minusta pitäisi niin kuin nousta enemmän esille. Ihminen on kuitenkin laumaeläin, yhteisöllisyys. Ja toki näin on tänään, mutta kun te suunnittelette tätä tulevaisuuden mallia, niin esimerkiksi asumismuodoissa minusta tuli yhdessä esityksessä tämä, että nykyinen malli, että asutaan kerrostaloissa omissa asunnoissa. Ja tulipa mieleen ne Lapin kansan tekstiviestiriitelyt, kun se joku mummo katsoo sieltä ikkunastaan ulos, se ei ehkä pääse ulos sieltä, niin ei se varmaan halua tirkistellä ketään, vaan se haluaa nähdä muita ihmisiä. Eli päästäisiin tämmöiseen yhteisöllisempään asumisen, yhteisöllisemmän asumisen suunnitteluun eräänlaisiin seniorikoteihin, joissa olisi yhteistä tilaa ja olisi seuraa toinen toisellensa niin halutessaan. Tässä sen tyyppisessä minä haluaisin asua viimeiset vuoteni, jos luoja suo. Eli kun vasta Hesarissa, kun oli viikko pari sitten otsikkona, oliko se yksinäisyys tappaa jopa raflaava tai alaotsikko, eli yksinäisyydestä on tullut kansantauti. Halutaanko me sen kansantaudin korostuvan siellä tässä järjestelyssäkin sitten, tämä on vähän raflaavasti todettu, kyllä. Eli että meillä olisi seuraa toinen toisillemme silloin, kun se on rakennussuunnittelussa esimerkiksi mahdollista ottaa huomioon tulevaisuudessa. Sitä toivoisin. Ja sitten vielä tästä, missä nyt ollaan. Esimerkiksi Kemijärvellä en uskalla sanoa lukuja, mutta on kerrostaloja runsaasti, jotka ovat hissittömiä. Niin voi kun valtiovallan taholta suunnattaisiin rahaa siihen, että näihin vanhoihin kerrostaloihin saataisiin valtion tukea hissien rakentamiseen. Se olisi pitkällä tähtäyksellä myöskin yksi säästökohde, koskapa esimerkiksi yksi lähihoitaja sanoi kerran minulle erään kotiin pyörätuoliin sidotun asukkaan luona käydessään, että kuinka Kemijärvellä saattaa esimerkiksi Kemijärvellä olla neljänteen kerrokseen vangiksi jäänyt yksin asuva, kun ei enää pääse sillä tavalla rappuja liikkumaan eikä talossa ole hissiä. Eli että näin yksityisajattelijana, mutta myöskin toivoisin, että joku muu suunnittelussa, rakennussuunnittelussa alkaisi entistä enemmän tuoda esiin tätä yhteisöllisyyden merkitystä jokaisessa elämän vaiheessa. Ei vain lasten leikeissä. Meillä on hirveän tärkeää, että lapsilla on kavereita. Juuri kuulin eilen, että pitää viedä lapsipäivä kotiin, että se saa siellä kavereita. Mutta sitten me ei olla yhtään huolissaan siellä elämän loppupäässä. Ja kuitenkin me olemme loppuun asti toinen toisillemme tärkeitä. Saanko, mä kysyn tässä vielä tarkentavan kysymyksen, että kun yhteisöllisyyttä korostit, niin voisiko se perhehoito olla se yhteisöllinen ratkaisu? Voi, tärkein miltei jäi sanomatta. Se oli nimittäin televisiossa, saattoi joku muukin nähdä jostakin Suomen perhekodista, oli haastattelu. Ja minua se ajatuksena innoitti kovasti, että koska meillä. Mä voisin omaishoidon näkökulmasta sanoa, että tämä voisi olla hyvä vaihtoehto niille perheille, joissa hoidettavan on vaikea lähteä johonkin laitosmaiseen paikkaan. Eli tämä kodinomaisuus ja muu niin kiehtoo. Ja sen tiedän Lapista, että täällä on omaishoitajia, jotka on kiinnostuneita tästä asiasta. Ja Lapin kunnista on tullut yhteydenottoja niin viranhaltijoilta, että tästä asiasta oltaisiin kiinnostuneita yhtenä mahdollisuutena. Ja täällä, jossa on tätä haja-asutusaluetta ja katvealueita paljon, niin
jotenkin tuntuisi siltä, että täältä voisi löytyä niitä perhehoitajia, jotka voisivat niin kuin tarjota sen kotiinsa tälle toiminnalle. Ja Perhehoitoliitto ja meidän liittomme ovat tehneet jo pitkään yhteistyötä. Ja jos vaikka näiden hankkeiden avulla nyt saataisiin puskuria tähän, että me ollaan valmiita tulemaan mukaan järjestämään tilaisuuksia. Meillä on näitä valmentajia aika paljon täällä Lapissa, jos me saataisiin heidät mukaan valmentamaan näitä perhehoitajia ja sitä mukaan tekemään yhteistyötä, niin tässä voisi tarjoutua sit mahdollisuus näiden vapaiden järjestämiselle osalle näistä omaishoitajista, niin tosi hyvä paikka. Ja sitten on tosiaan nämä yksinäiset ikääntyneet, joita tämä palvelee myöskin, että ihan yhtä lailla, että se mitä me ollaan katsottu näitä olemassa olevia perhehoitokoteja, niin se palvelee myös heitä tosi hyvin. Ja toinen asia, mikä pitää myös muistaa sitten siinä näiden perhehoitajia ajatellen, että se, että heitäkin tuettaisiin siinä tehtävässä, että se ei ole helppo tehtävä myöskään, kun he ottaa kotiinsa tai menevät sinne vaikka omaishoitoperheeseen hoitamaan, niin kyllä hekin tarvitsevat sitä tukea ja koulutusta. Ja heistä tulee huolehtia myös sitten yhtä lailla, että he jaksaa siinä tehtävässään. Eli nämä kaksi näkökulmaa. Kaikenlaiset palvelujen järjestämistavat on tervetulleita. Meillä on Rovaniemelläkin asetettu tavoitteeksi ihan tälle vuodelle, että me saatais perhehoitoa aikaan ja koordinaattorinkin tehtävää on suunniteltu. Mutta toistaiseksi tilakysymys on nyt ollut semmoinen konkreettinen, joka ei ole vielä edennyt. Sitten toisaalta niin kun ajattelisin, että juurikin niin kun vähän tuolla harvemmin asutulla alueella ja meillä niin kun kyläalueilla, niin tämä voisi olla semmoinen haluttu ja toivottu ja hyvä vaihtoehto, että tätä varmaan me lähdetään sitten sinnekin päin yhteistyössä meidän aluelautakunnan toimijoiden kanssa suunnittelemaan. Sitten toisaalta ajattelen, että kyllä tämä varmaan voisi sopia tulevaisuudessa, kun näitä erilaisia kortteliratkaisuja suunnitellaan. Tuossa joku aika sitten oli hyvä kuva tämmöisestä korttelista, mitä kaikkea se sisältäisi. Se voisi myöskin sisältää tämmöistä perhehoitoasumista, varmaankin se, että tavoitteena olisi, että monenlaisia vaihtoehtoisia palveluja olisi tarjolla, niin sitä kohti on syytä ponnistella. Sitten Varpo. Meillä Gerberassahan on 3 perhehoitajien kouluttajaa, jotka ovat tehneet opinnäytetyönsäkin perhehoidosta. Tämä puuttuu sieltä meidän hankeosallistumisilmoituksesta Astamattilan tiedoksi. Minäkin näen, että tämä perhehoito olisi tosi hyvä vaihtoehto intervallihoidon toteuttamiseksi. Ja kun tuossa sitten kysyttiin, että mitä toimenpiteitä tarvittaisiin, että perhehoitoa saadaan lisää, niin monesti saattaa olla, että tämä sitovuus, että jos joku henkilö suunnittelee, että kotiinsa ottaisi kotihoitoon, perhehoitoon ihmisiä, niin se sitovuus saattaa säikyttää. Mutta tästäkin kannattaisi tiedottaa sitten lisää, että nyt on uusia vaihtoehtoja tullut. Että ei se tarkoita sitä välttämättä, että sitten nämä vieraat ikäihmiset asuisi 24/7, ties kuinka kauan siellä luona, vaan voisi ottaa vaikka semmoinen, että tekee vaan maanantaista perjantaihin sitä työtä, tai sitten, että käy siellä perheessä hoitamassa, tämä tiedottaminen ja semmoiset hyvät esimerkit ja nämä hyvät kokemukset, niin kannattaisi niistä tiedottaa. Ja sitten tärkeää olisi just, että näille hoitajille turvataan sitten koulutus ja realistiset tulot ja heidän sitten lomitukset ja sijaisuudet täytyy sitten kans olla kunnossa. Niin, eli yhteenvetona, että koulutus täytyy olla järjestetty ja sitten riittävä tuki siihen
hoitoon ja sitten myöskin se, että ne eri vaihtoehtoiset mallit on tiedossa. Onko perhehoitoasiaan kommentteja? Joo, minä olen Mikkola Anitta Sodankylästä ja tämä perhehoitoasia on minulla tosi liikellä sydäntä sen takia, että tässä on vuosien varrella yritetty rakentaa meillä tätä perhehoitosysteemiä oikein pitkäjänteisesti ja se vaatii kyllä tosissaan kärsivällisyyttä ja pitkäjänteisyyttä. Eli 2000 on jo tehty ensimmäiset esiselvitykset ja tämmöiset vähän niin kuin kokeilut ja kyselyt, että löytyykö kiinnostuneita, onko halukkaita ottamaan vastaan perhehoitopaikat, ja silloin se ei lähtenyt käyntiin millään lailla. Sitten tuossa 2000, olikohan se 12-13, niin Pakaste kakkoshankkeen aikana sitten työstettiin tämmöinen perhehoidon suunnitelma vähän niin kuin isommalla porukalla, ja siinä kohtaa tuli tuo liiderikuvioihin mukaan. Siellä oli hanke, jonka toimesta niin pystyttiin sitten tekemään yhteistyötä näiden perhehoitajien kouluttamiseksi. Ja sen, tämä asia myös on niin kuin tärkeä juttu perhehoidon käynnistämisessä niin, että tuollaisella pienellä paikkakunnalla on tosi haasteellista oikeasti löytää niitä henkilöitä, jotka niin kuin uskaltautuu niin pitkälle, niin että lähtee siihen koulutukseenkin mukaan. Se vaati paljon työtä ja sen hankkeen toimesta oli mahdollista kiertää ja tiedottaa ja haastatella ja sillä tavalla saatiin koottua porukka. No siitä 8 hengestä, joka silloin koulutettiin, niin 1 on aloittanut toiminnan. Ja se toiminta alkoi itse asiassa oikeasti vasta tuossa 2014-2015. Ja toinen pointti, joka on tärkeä tähän riittäviin tuloihin, mitä sinä mainitsit siellä, niin sekin vaatii siltä perhehoitajalta kärsivällisyyttä. Ei se niin kuin hetkessä tule se tulo sieltä tasapaksuna, vaan pikkuhiljaa rakentuen. Mutta nyt me olemme siinä vaiheessa, että meillä on koulutettu jälleen liiderin hankkeen tukemana niin tämmöinen uusi porukka ja näyttää siltä niin, että sieltäkin nousee ehkä se 1, jopa 2 uutta perhehoitajaa tähän meidän kuvioihin mukaan. Myös teillä tuli siellä esille, että täytyisi olla monenlaisia näitä toimintamuotoja, niin minusta tässä perhehoidossakin on mahdollista monenlaisia vaihtoehtoja sitten hyödyntää ja niitä me nyt sitten lähdemme tekemään. Mutta minun viesti on se, että se on pitkäjänteistä työtä, että sieltä huutolaisuusajattelusta pääsään siihen, että tämä perhehoito onkin ihana mahdollisuus. Joo, mulla on vähän samanlainen näkemys, että se niinkin siellä lastensuojelussa ja vammaisten palveluissakin nähdään yhtenä hoitomuotona, mutta ei ehkä vielä niin siinä laajuudessa ikäihmisten palveluissa. Mutta että työtä jos tehdään ja kouluttajiakin kuitenkin löytyy, niin sekin voi olla se yksi vaihtoehto. Täällä oli vielä yksi kysymys kautta kommentti. Ensinnäkin kiitos tälle Rovaniemen sosiaalipäällikölle, joka puhuu järkeä. Mutta tähän perhepäivähoitoon liittyen erikseen, niin kysymys ei ole ainoastaan, siis mä oon Ritva Savaila, mä oon vanhusneuvostossa tuolla Inaarissa, niin se ei ole kysymys ainoastaan siitä, että miten perhepäivähoitajia saadaan, vaan kysymys on pitkälti siitä, että miten saadaan ihmisiä hyväksymään perhepäivähoito. Eli tämä on selkeästi sellainen asia, että monet ikäihmiset vierastaa viimeiseen saakka sitä, että ne lähtee jonkun toisen nurkkiin tai että joku vieras ihminen tulee meille katsomaan, että onko mulla siistiä ja onko miehellä puhas paita päällä ja tämmöistä. Että se kannattaisi se tiedottaminen aloittaa esimerkiksi eläkeläisjärjestöjen kautta niin kuin siinä vaiheessa, kun sitä hoitoa ei vielä tarvita. No niin, kiitos kannanotosta. Jos sitten vielä viimeisenä
aiheena keskustellaan. Me nyt on tosiaan Lappi on saanut tämän toimiva kotihoito kärkihankkeen ja kotona asumisen tukemiseksi tarvitaan uudenlaisia toimintatapoja. Ja tässä nyt on tietenkin tässä hankeesittelyssä on tullutkin niitä toimintatapoja, mitä on ajateltu tehtävän, mutta mitä Lapissa pitäisi tehdä? Millä me nyt aletaan näiden tavoitteiden kanssa? Minkälaisia uusia innovaatioita meillä voi olla? Joko kerraten näitä entisiä tai uusia, mitä ei tässä ole tullut vielä huomioitu? Niin, et tuumasta toimeen. Sitähän se on, että tekemistä vaille valmis. Että tässä kuultiin kyllä oikein hyvä pläjäys, että ei muuta kuin tekemään. Ja toistan sitä, mitä jo sanoin, että ei sitten liikaa. Että valikoiden vähän, että missä on mitäkin haluaa, että tasaisesti koko maakunta kehittää. Että se on mitä tärkein asia. Kyllä me Rovaniemellä nyt paljon puhutaan tästä kuntouttamisesta eri muodoissa, jota näillä kidioilla on esitetty, että sen mukaan sinne. Mutta sitä ajattelen, että aika tärkeää on myös tietää, että mikä se nykytila oikein meillä on siellä kentällä, että mitä se kuntouttava työ eri palveluissa toimii, että jotta sitten osataan niin kuin oikealla niin kuin zoomauksella ja panostuksella niin kuin sitä meidän palvelutyötä kehittää. Ja että ajattelen, että tosi tärkeää on kyllä kuunnella niitä käytännön työntekijöitä, koska he sen sitten kuitenkin niin kuin tekee. Ja niin kuin heidän osaamisensa ja hyvinvointinsa arviointi, niin mä ajattelen, että, ja vähän kysyn, että onkohan me otettu riittävän paljon sitä huomioon. Ehkä nyt en enempää, että muut jatkaa. Varmaan edelleen sitä korostaisin, että järjestötoimijat otettaisiin mukaan tähän muutokseen. Meillä on paljon sellaista toimintaa, josta ehkä kunnissa ei tiedetäkään, että voitaisiin ohjata meidänkin järjestämiin palveluihin. Ja toinen asia, mitä tulee mieleen, että muistetaan siinä kotihoidon tukemisessa, että se omaishoitajan jaksaminen otettaisiin huomioon ja ne hyvinvointia ja jaksamista tukevat palvelut, mitä tässä uudessa lakimuutoksessa 1. heinäkuuta on tullut, niin niitä lähdettäisiin viemään. Sekin on jo yksi avaus. Ja ihan näiden omaishoitoperheiden tarpeiden arviointi, eli se edelleen, että mitä he tarvitsevat, että he jaksaa siellä kotona olla, on se tärkeää, että palveluita voidaan määräämättömästi tarjota, mutta että kuunnellaan sitä asiakasta, että mitä hän haluaa. Ja sitä digitalisaatiosta en ole vielä maininnut mitään, mutta että se on mahdollisuus yhtenä osana, mutta se, että ei unohdeta myöskään sitä kasvokkain tapahtuvaa palveluohjausta, kun me kehitetään ja tehdään tätä muutosta. Onko Varpulla? Ihan lyhyt kommentti tuohon kotona asumisen tueksi. Olin yhdessä seminaarissa, jossa juuri tämä kärkihankkeita, kun on näin paljon, montako kymmeniä niitä on, niin kaiken kaikkiaan, mutta oli tämmöisestä palvelut kotona asumisen edistäminen, minkälaisia palveluita, niin tämä digitalisaatio, kun on koko ajan tulemassa, niin kuin siinä tosi hienossa kuvassakin nähtiin, miten se oli sen papan luona. Niin, että kun, ja sitten jossakin puheenvuorossa tuli tänään sen esille, että kun työntekijät ei ole niin kiinnostuneita digitalisaatiosta kuin nämä asiakkaat, joissakin tapauksissa voi olla niin, niin siellä heitettiin tämmöinen yhdessä tilaisuudessa esille kuin digitalkkari. Eli että tulevaisuudessa digitalkkareita, jotka menevät kotiin neuvomaan sitä ikäihmistä näiden TVT-laitteiden käytössä. Mehän on menetetty hyviä ammattikuntia, kuten on menetetty kodinhoitajat ja talomiehet, niin josko tulisi vaikka digitalkkarit. Se oli minusta aika hieno idea. No
niin, Varpu, oliko sinulla tähän kommenttia? No, kun lähdetään tätä muutosta nyt toteuttamaan, niin suosittelisin ottamaan myöskin nuo oppilaitokset mukaan, koska siellä oppilastyönä voi tehdä hyvin paljon. Ja sitten kun näitä muutoksia on joissakin muissa maakunnissa jo kokeiltu, ja niin heillä on hyviä malleja siellä, niin miksi keksiä pyörää jokaisessa maakunnassa uudelleen, niin näitä valmiita malleja voisi sitten soveltaen ottaa käyttöön. Ja toivoisin sitten, että Lapissakin myös pienet kunnat saavat äänensä kuuluville. No niin, onko yleisöllä tähän? Johan. Olen Johanna Lohtander ja toimin palvelualueen päällikkönä täällä Rovaniemellä. Tosi mielenkiintoinen iltapäivä ja varsinainen pläjäys eri asioita. Mutta jään miettimään sitä, että onko oikeastaan yksi tärkeimpiä asioita se, että miten me saadaan luottamus niin kuntalaisten kuin päättäjien, kuin sitten myös työntekijöiden ja kaikkien toimijoiden luottamus siihen, että me voidaan auttaa kotona asumista, me voidaan viedä sinne enemmän palveluja, me voidaan löytää uudenlaisia ratkaisuja ja niin edelleen. Eli mun mielestä se, että luottamus siihen, että kun tarvin apua, niin sitä saan, on varmaan se, mikä kuntalaista aika usein ja ikääntynyttä on se, mihin hän haluaa vastausta. Että tämän tähän halusin nostaa esille. Joo, tuo on varmasti tärkeä huomio, että se luottamukseenhan se kaikki perustuu kuitenkin, ja se kotona asuminen täytyy olla riittävän turvallista, että sitä markkinoidaan vaihtoehtona tai että sitä kehitetään vaihtoehtona. Mutta jos yhteenvetona nyt tästä, niin tuumasta toimeen eikä kehittämisähkyä kuitenkaan, eli eikä varmaan ole tarkoituskaan, että kun hanketta viedään eteenpäin, että joka paikassa tehdään kaikkia tässä toimiva kotihoitohankkeessa, vaan sitten sovitaan, että mitkä alueet lähtee mitäkin asiaa pilotoimaan. Me kuitenkin kunnissa tehdään sitä rakennemuutosta kaiken aikaa näitä yhteisiä tavoitteita kohti. Mutta olisiko nyt semmoinen tilanne, että me kiitän paneelista ja osallistumisesta. Tässä on tullut hyviä eväitä jatkoa ajatellen. Kiitoksia oikein paljon. Yleisöä tietysti myöskin osallistumisesta. Kysyisin nyt Liisalta itse asiassa, että miten tässä nyt askelus menee seuraavaksi? Mitä muutosagentti tekee? No, muutosagentti nyt on tosiaan, niin kuin sanoin tuossa puheenvuorossakin, näitä kuntakierroksia sopinut ja sitten on tarkoitus sitä toimintasuunnitelmaa myöskin ryhtyä tekemään, mikä pitää olla joulukuun alkuun mennessä valmis. Ja sitten aion olla myöskin sitten järjestöihin ja yksityisiin toimijoihin yhteydessä ja sitten verkostoitua muutenkin. Että Sote Savotan henkilöstön kanssa ja AVI ja ammatti näiden oppilaitosten kanssa. Ja että tällä lailla tästä on tarkoitus lähteä eteenpäin. Sote Savotan sivuiltako löytyy infoa vai mistä? Ei vielä löydy mistään, että ne on I&O-ministeriön sivulta. Mutta ei Posken sivulta eikä Sote-Savutan sivulta ei vielä löydy, mutta varmaan linkit sitten jatkossa tehdään. Joo, ja varmaan sinne maakuntauudistussivulle jotakin linkkejä ainakin. Kyllä varmaan. Vai? Mä kysyisin Anjalta, miten te seuraatte STM:ssä ja paimennatte, että tämä kärkihanke etenee? Kyllä me aika tarkkaan paimennetaan, että ja nyt itse asiassa näissä valtionavustuspäätöksissäkin on nyt, että pitää ottaa käyttöön tämmöinen hankesalkku, johon kuukausittain sitten kirjataan, että kuinka ne sovitut toimenpiteet etenee. Mutta ennen kuin sitä lähdetään tekemään, niin ensin tavataan kaikki rahoituksen saaneet ja käydään läpi nämä käytännön asiat. Ja useimmissa hankkeissahan myös olikin tämä itsearviointisuunnitelma, että miten seurataan sitä, että miten se prosessi oikein etenee. Ja sitten
sitten seurataan tilastojen ja tutkimusten perusteella, että muuttuuko sitten nämä käytännöt siihen suuntaan, kun on luvattu. Ja sen jälkeen vielä tulee hankkeelle ulkoinen arviointi, että nämä hankkeethan ovat hallituksen ihan suorassa seurannassa, että niitä ihan kuukausittain katsotaan, että tämä seuranta tulee olemaan tosi tarkka. Myös muutosagenttien osalta. Täytyy sen verran sanoa, että me oltiin viikko sitten tuolla naapurimaassa Venäjällä tuossa Barents-sote-kokouksessa ja siellä kun esiteltiin näitä Suomen kärkihankkeita, niin tämä agentti herätti suunnatonta hilpeyttä. Se ei sovi ollenkaan siihen venäläiseen käännökseen. Sille täytyy keksiä joku muu nimi. Mutta Astalta mä kysyn, että tästä hankkeesta, kun nyt otetaan yhteyttä sinuun niin kauan aikaa, kun löytyy se projektipäällikkö. Niinkö? Okei. Okay. Taikka Liisaan, eli Poskelappi, kun on teidän kummankin sähköpostiosoite. Joo, poskelappi.fi. Joo, selvä. Sitten kun mä kysyin sitä THL-edustajalta, että mitkä oli niitä muita maakuntia, joissa oli tätä kotihoitoa paljon, niin se oli Pohjois-Karjala oli ainakin se toinen, eli se on todennäköisesti Siun sotesta sitten löytyy, eikö vaan lisätietoa. Onko täällä nyt vielä jotakin kommentoitavaa, kysyttävää? Ei. Kaikki tuli selväksi, että paljon tapahtuu ja kotihoitoa kehitetään, mutta vielä muistuttaisin sitä, että pyrkikää kaikki vaikuttamaan siihen, että siellä omissa kunnissa kehitetään sitä hyvinvointia tukevia elinympäristöjä, että me kaikki pystyttäisiin asumaan kotona mahdollisimman pitkään. Täällä ei puhuttu oikeastaan esimerkiksi näistä ravitsemusasioista mitään, miten me varmistetaan, että nämä ikäihmiset muistaa syödä kotona ennen kuin ne sairastuu kunnolla ja miten näitä liikuntamahdollisuuksia. Viime viikolla ainakin, mä en muista missä yhteydessä somessa liikkui tämmöinen hyvä esimerkki jonkun kunnan näistä ulkoiluympäristöistä, joissa oli näihin puistoihin laitettu penkkejä sille, että näkyy aina seuraava etappi, jolloin se niin kuin vahvistaa sitä niidenkin, jotka kulkevat apuvälineiden kanssa, niin sitä liikkumisaktiivisuutta, kun he tietävät, että levähdyspaikkoja on olemassa. Että tämähän ei tosiaankaan ole yksistään soten asiaa, vaan tämä on koko kaikkien sektoreiden yhteistä asiaa. Ja jos joudutte päättämään siitä, että jossakin lautakunnassa, että nostetaanko aurausrajaa 5 senttiä, niin sehän tarkoittaa sitä, että siellä joku mummo enempi kaatuu siellä kadulla, kun tekninen toimi tekee tämmöisiä päätöksiä, että nämä vaikuttaa kaikki toisiinsa. Mutta päätetään tältä päivältä ja osallistutaan kaikki yhdessä tähän ikäihmisten kotihoidon kehittämiseen. Hyvää kotimatkaa kaikille.